Mercedes-Benz avaimen testaus. 2001 mallin väyrynen. Napista painetaan ja punainen valo syttyy. Ja mitä kirkkaampi se on, niin sen parempi akku siinä on. Ihan hyvä akku. Sitten signaaliteho. Se näkee tästä suoraan edestä. Sininen valo vilahtaa. Pikkusen on heikko. Otetaanpa tuosta toinen avain. Kirkkaampi punainen valo. Ja sitten selvästi kirkkaampi infrapuna.